Okei, teiltä on hiljattain tullut ulos pitkä soitto, Garden of Chains. Onko se teidän kolmas? Neljäs. Neljäs levy. Se tuli tuossa vähän reilu kuukausi, puolitoista takaperin, eikö? Kyllä vaan, joo. Minkälaista aktiviteettia sen tiimoilta nyt on esimerkiksi keikkailussa ollut? Että oletteko päässyt tien päälle siinä määrin, kun omat aikataulut sen sallii? No, ainahan keikkaa voisi olla enemmän. Mutta ihan hyvin sitä on tuonne ruvennut tulee, että pikkuhiljaa ja kovasti on suunnitelmia vähän joka puolelle lähteä tässä touhumaan. Että hyvä vastaanoton saanut levy tosiaan tuolla ympärissä, että kun julkaisu oli kunnon ympäri maailman ja sieltä tuli tosi vaan palata tuolta Euroopan suunnasta. Että odotamme mielenkiinnolla, mihin tämä joppaa. Onko jotkut tietyt maat teille niin kuin sellaisia Euroopassa, mitkä on selkeästi niitä, niin kuin, mistä ehkä osaa odottaakin, että palaute on hyvää, vai onko siellä tullut jotain ylläreitä, että kato vaan, että unkarilaisetkin nikkasivat vähän? No, meillä se oli se Ranska oli yllätys, että sieltä tuli hyvää. Se ei ole semmoinen ihan perinteinen, niin perinteinen heavy maa kuin esimerkiksi Saksa ja tällainen. Siellä meillä ei ole koskaan käyty itse asiassa Ranskassa aikaisemmin. Sieltä ne keksi sitten nostaa kuukauden levyksi jossain isommalla radiokanavalla ja näin päin pois. Että tässä mielenkiin on vähän niin kuin meillä on siellä nyt henkilöitä vähän touhuamassa siellä Euroopan puolella ja toivotaan, että tarpeeksi on niitä matoja siellä ongenkoukussa ja siellä vedessä, niin joku nappaa kiinni. Se on kerrassaan hienoa.